Että tästä ei enää kylmi. Niin. Nyt lähdetään kohti paratiisia, eikö niin? 9 astetta on lämmin. Niinkö? Niin. Okei. Mukavan lämmin meininki täällä kiilopäällä. Lapasi jo vähän kaipaissa. Voi ei. Kiilopään kylissä. Tuolla se Eeva menee edellä, mutta tiedä näkyykö kunnolla kuvassa. Sumu syö. Varmaan. Onko se hieno? Se ei ole ehkä välttämättä kauhean vanha, koska siinä on vielä noi oksat. Oh no. En meillä ole tilanneet sadetta. Ehkä se on sen kotilampia. Tämä. Se oli aivan hyvä. Se oli meidän päivän piristys. Rohkia lapintiainen. Tai mikä lieneekään. Se oli varmaan se höpötiainen. Niin, höpintiainen. Haluatko antaa mumimukivinkin retkeilijöitä? Ai kehon huoltavinkin. Hmm. Sitä voi käyttää hieromisena. Kaikilla kevyt retkeilijällä on tuommoinen emali mumimuki totta kai mukana ja sillä voi hieroa sitten pohkeet. Voi ottaa sellaisen rullan, mikä sen nimi on. Sillä ei ole muuten käyttötarkoitusta. Niin. Jos haluaa täyttää rinkan sillä, tai sitten voi ottaa mumin. Ai tolleen, kun näyttää vähemmän höpsöltä. Niin. Aamiaiseksi koiran nappuloita. Sydämen muotoisia koiran nappuloita. Kuinka tarkeni nukkua? Hyvin. 9 astetta lämmintä oli yöllä ja nytkin myös. No mutta
talvipukki, joka oli talvipeitto. Onko meillä hiljainen hetki porovainajan kunniaksi? Ei poroporukka. Se on tänä kesänä kuollut poro. Koska se on niin tuuri. Sarvio ja autio tuvalla. Täällä ei ollut ketään, kun me tultiin. Aika pieni tupa. Siinä meille pöperät tihisee tuossa. Aamu koitti. Ja sumu laskeutui päälle. Paratiisia ei näy enää. Tonne ylös pitäisi nyt mukoma mennä. Tuolla mistä tultiin on hitusen kirkkaampaa, mutta ihan pilvistä sielläkin. Mikä on meininki? Onko kuivaa? Täällä tuulee vähän kosteasti. Suklaa pysyy kovana ja voipia. Ei tarvitse käyttää aurinkorasvaa. 10 astetta lämmintä. Eikö ole mukava kesäkeli? On mukava kesäsää, kaunista vihreää luontoa. Houkutteleeko uimaan? Voi olla vähän aurinkoa. Aika hieno lampi. Ei mitään haju. Paratiisi kuru.
Mitä sä tuossa äsken mietiskelit? Mietin, kun soin karkkia, että voisin olla kesälomalla jossain rannalla juomassa bikineissä mansikkamargariittaa. Ja sen sijaan on täällä tuulessa ja vesisateessa ja ihan hirveessä kivikossa istumassa ja syömässä pirkkakarkkeja sukat märkinä. Mutta mä olen positiivinen. Tähän ei tuule. Ei tuule. Ei tuule eikä sadakaan paljon. Ja talvikaan ei ole kaukana, koska lunta tosiaan on tuossa 10 metrin päässä. Tarpeeksi kuiva, niinkö? Tämä on se kohta, mitä vaellusvideoissa ei koskaan näytetä. Ja tämä uskopätkä oli noin 25% tämän päivän matkasta. Hyvältä näyttää. Keep on going. Hyvä kulkea muuten aina ne kohdat, erityisesti missä ei tää makualusta juutu näihin harrasteihin. Mutta ei oo hyppysiä. Onpa kyllä hauska. Ei tämmöstä nähty tässä. Ei oteta sinne jättiin. Ei oteta. Pelkää, että ne on. Siellä se viipottaa. Eli äsken ihan meidän lähellä. Liukkaita kiviä. Niin on.
alempaa. Siellä menee vauva ja, äiti. Äiti lähtee eri suuntaan. Onko reissun paksuin? Se on vanha jössikki.